No niin, tänään oli tarkoitus lähteä kuvaamaan In the Back-video ulos, mutta tuli suunnitelmin muutos, koska tuli tämmönen paketti. Katsotaan mitä täällä on. Tän, siis tilasin keräilykorttia, mutta täällä on jotain muutakin. Kortit on. Jaha, no nyt selvis kuka täällä on lähettänyt. Iso kiitos jo valmiiksi Nikolle. Siellä on PG. Tarroja. Tarrat on kivoja. Mikä kiekko tää on? Tää on P2, ihan selkeästi, hienon värisellä stämpillä. Sitten on hypnolokki, sensei, ihan flat, ai että, nice. Mutta mikäs täältä tulee viimeisenä? Ja tämähän on tää yllätyslouta, kolme kiekkoa, 34,90, ei pahaa hintana ja tämmösiä herkkuja jos sisältä, niin saatan tilata vielä tämmöisen paketin toisenkin. Kattokaa. Steady Wild Honey. Lokkistämpillä. Menee, tehdään In the Back-video ja siihen lisäksi testataan tätä näin. Ai vitja. Kiitos isosti Nikolle ja Peikeille.